Ja loistavaa päivän jälkeen taas Tupelle tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Minultahan joskus pyydettiin, että tekisinkö minä Brain Blasters haasteen, joten niin kuin näette pikkukuvasta meikältä löytyy, tässä pitäisi olla eri makuja. Sitten minulla on kaksi tämmöstä, en tiedä, jotain suihkejuttuja. En ole ennen kokeillut muistaakseni. Näitä testaillaan. Joo, mutta näillä olisi tarkoitus aloittaa tämä video. Ja ennen kuin mennään videoon, niin teidän kannattaa tosiaan liittyä jäseneksi, koska näet huikeita videoita jo ennen muita tilaajia. Plus pääset osallistumaan semmoitteisiin striimeihinkin, mitkä on vain tilaajille. Ja joo, mä en oo pitkään aikaa Brain Blastereita syönyt, enkä varsinkaan tässä videolla, tai missään minun videolla. Joten jos tämän saa auki jotenkin, oho, aukes. Eli täällä on jotakin ihmemakuja, en tiedä. Sitten täällä on näitä, muistaakseni näitä punaisia, mitä olen joskus syönyt. Hei, täällä on tää vihreä. Sekin pitää testata tässä. Eli onks nää nyt kaikki sitten? On täällä joku sininenkin. Sinertävä. Ai saakeli. Joo. Voitais ottaa tää punainen, koska mun mielestä punainen oli kaikista pahin joskus, kun mä oon niitä punaisia Brain Blastereita syönyt. Joten let's go! Onpa tiukka paketti. Mulla jo valuu silmistä vesi. Joo. Katsotaan. Näistä kyllä menee toi Kitalakin rikki, sen mä tiedän. Ei tää ollut niin paha. Ei läheskään. Mä muistelin, että nää on niinku helvetin pahoja. Watermelon. Ei tää watermelon ollutkaan paha. Noin, se on tuhottu. Sitten olisi seuraavaksi mikä? Blaverberry vai mikä helvetti? En minä tiedä. En mä osaa englantia niin juurika. Mutta ei ollut toi watermelonkaan paha ollenkaan. Että saa nähdä, jos mä saan joskus tänne paketin auki. Noniin, testataan. Hyi vittu. Tää oli paha. Näistä tulee kyllä semmonen närästys, että joo, en pysty. Toi oli paha. Mulla valuu silmät. Herranen aika. Nyt alkoi närästää. Perhana. Sitten on apple, eli omena. Oi vittu. Toi eka ei ollut paha ollenkaan. Tää on potkas. Enää ei oo paha kun nimeskelee. Noin, sitten on tää lemon. Muistaakseni lemoni oli paha. Vittu, että alkoi närästää meinaa. Närästää pahemmin kuin kalja tai viina. Vittu nää paketit on. Tai muovit on persestä. Sitten oli lemon. Oi. Joo. Kaksi karkkia ollut pahoja. Sitten olisi näitä purkkien vuoro. Mulla on Kitalakin jo rikki toista muutamasta. Miten tää aukeaa? Noin. Mennään, let's go. What? Et hullu. Jaha. No joo. Miksi vitussa täältä ei tuu? Mitä helvettiä? Täällä on jotain ihme ohjeitakin. Ja tää mihin tossa näkyy noin asteikot? Tää on 1. Voi perkele. Tää oli yllättävän hyvän makuinenkin. Ei juonut. Oh, ei edes paha. Vähän nenä vuotaa noitten sitruuna ja näitä. Tämänkin voi heittää helvettiin. Sitten olisi varmaankin omena juu tämäkin. No. Nyt tulee.
Omena on paha. Miksi tää maistuu? Hyi. Maistuu jännältä, en tiedä. Mutta joo, Mini sai vähän kärsiä, joten toivoisin näin, että tykkäätte videosta ja liitytte jäseneksi. Tämä oli sen arvosta suoritusta. Ja laittakaa kommentteihin, mitä seuraavaksi testaillaan. Vaikea puhua, alkoi potkimaan nuo. Mutta joo, niin, tästä puheen ollen, tämähän on 5. En tiedä mikä toi level juttu on, mutta me nähdään seuraavan kärsimyksen videon parissa todennäköisesti. Eli laita kommentteihin mitä seuraavaksi.